Morjesta. Tää ollaan taas Smartin puikoissa. Enkä nyt tarkoita sitä autoa, vaan tää Palaksi. Ja tänään onkin vähän tommosta pienempää puuta. Testataan nyt vähän kuinka tää semmostakin syö, kun tää on vähän niin kuin tän kokoiselle puulle tehtykin. Ei oo ihan niin näyttävän näköistä vaan kuin tommonen yli 20 senttinen, mutta tehtävänäkin on. Niin mä tossa kaksisäkillistä tein vähän testimielessä ja vähän siinä on ton X-Aimin kanssa pientä säätöä. Se ei aina ihan se korkeus natsaa, mutta tää kun tosiaan on vähän sellainen testisarjan kone, niin siinä on varmaan vielä jotain pientä viilauksia tehty sitten tuotantoversioon. Mutta katsotaan kuinka me sen kanssa pärjätään ja mitenkä se puuta syö, niin vähän liian täyteen tuli toi teline vaan laitettua. Toi syöttömekanismi ei tos nyt ihan vielä täysin pelaa ennen kuin saa vähän purettua sumaa tosta. Tässähän on muuten nyt sitten semmoinenkin uusi ominaisuus, mitä tuossa vanhassa koneessa ei ollut, eli tää niin sanottu puoli-isku. Eli se työntää halkaisutunkkia vaan tuohon puoleen väliin silleen, että mahtuu toi puu tohon väliin, että se tekee vaan puolikkaan liikkeen. Mä tonne tehtaalle soittelin, kun mä ihmettelin, että tää tuntuu vähän hitaalta tää kone, ja ne sanoi, että joo, että se on inasen verran hitaampi kuin toi vanha kone. Et siinä on erilainen toi hydrauliikka ja erilaiset pumput. Mutta pikkasen enemmän siinä on kai sit voimaa, että oliko se nyt 20 baaria oli eroa tuossa työpaineessa tuolle halkaisusylinterille. Niin siinä varsinkin toi puolikas liike niin nopeuttaa kyllä sitten työsykliä. Sen kanssa täytyy vaan muistaa se, että oli se kone mikä tahansa, niin tuon puoli-iskun kanssa, niin siinä on se, että puu täytyy kyllä olla aika suoraa silloin, että jos se sahauspinta on vino, niin se nousee kyllä sitten pystyyn tuo kourussa, ja niin se on kyllä tehnytkin, että se käy helposti kyllä täältä näytöstä tosta vaan nappia painamalla sen saa päälle ja pois. Kesken kaiken hyvinkin helposti, että jos se vaan malttaisi ottaa pois päältä sitten kun on semmoista väärää puuta, niin ei tarvitsisi täällä käydä sitten luukun alla niin usein, mutta katsotaan nyt kuinka tällä kertaa sitten käy. Tää koivu nyt on varsinkin vähän semmoista, että monasti on vähän semmoista vänkyrää, niin siinä se äkkiä tulee se ilmiö sitten vastaan. Mutta lätinät nyt sikseen, niin aletaan hommiin.
Tehdään pieni säätöoperaatio. Katsokaas, kun tää tungin pysäytyskin on nykyään sähköinen. Eli täällä on 3 anturia. Ja tää on niinku taka-asennoanturi. Tää on etuasennoanturi. Ja tässä on sen puolihalkaisuliikkeen anturi. Ja tämähän on silleen viksusti tehty, että tätähän pystyy nyt sitten säätää itse. Elikkä tossa niin kuin näkyy, niin ne välillä vähän tippuu päällekkäin ne puut, niin siirretään tätä pikkasen eteenpäin, niin se tekee vähän pidemmän liikkeen, niin jos se ratkaisisi sitä ongelmaa. Tehdään samalla semmonen homma, että siirretään tätä taka-anturia vähän eteenpäin, kun tää on nyt vähän syvällä toi tunkki tuo pesässä, niin kaikki millit ja sentit, mitä saadaan pois siitä liikkeestä, niin ne on aina kotiin päin. Täällä alkaa taas tätä hiton lunta sataa. No niin, katsotaan mitä nyt tapahtuu. Jätetään toi pelti vielä auki, niin jos tarvii säätää lisää.
Just riitti. Noin, siinä oli nyt sitten vähän tuosta pienempää rankaa. Kyllähän siinä vähän jumppaa on tuolla luukun alla, että tolleen äkkiseltään ehkä vähän enemmän kuin tolleen ihan käsisäätöisenä. En tiedä, olisi voinut tietysti koittaa tai voi vielä koittaa, että ottaa ton, tarvitsisi vähän kellottaa näitä juttuja, että eri systeemeillä, että paljonko on eroa. Katsotaan kuinka tässä ehtii, niin verrata vaikka näitä kahta konetta sitten. Joo, mutta mä rupean kuule täyttämään telinettä, niin jääkäähän kuulolle vielä. Kyllä näitä videoita täältä on vielä tulossa niin tästä koneesta, niin katsotaan ensi kerralla sitten. Se on moro.